Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Nyt lähdetään vihdoin avaamaan tää viimeinen Ground Sinit lintutini, mitä ei olla vielä avattu, elikkä Moltres. Articuno ja Zapdos avattiin. Articuno boksi oli ihan ok, mutta Zapdos oli erittäin hyvä. Kannattaa käydä tsekkaa molemmat videot, jos ette ole vielä kattonut niitä. Mut nyt lähdetään avaamaan tää Moltres Ground Sinit tini. Siis nää on niin hienoja. Tällaiset olisi kyllä aika kiva saada Sealed kokoelmaankin johonkin hyllyyn, mutta en mä tiedä. Mieluummin mä avaan nää. Joten eikö hyökätä tän upeen Moltres-tinin kimppuun. Siis tää on kyllä siis todella hieno, vaikka se Articuno on mun lemppari, mut tässä nyt kun mä oon kattellut tätä Moltres-tiniä, niin mä oon kyllä vähän tykästynyt tähän. Mä en niinku aluksi silleen hirveesti ehkä tykännyt tosta kortista, mut on se kyllä ihan siisti. Se on vaan niin jotenkin erilainen, mihin on tottunut. Sieltä varovasti muovia auki, jos ei ihan hirveesti nyt naarmutettaisi tätä, niin saa laitettua vielä hyllyyn koristeeksi nämä tinit. Nää on ihan kivoja. Mulla itse asiassa on yllättävän paljon näitä tinejä. Mulla on jotain tosi vanhoikin jostain 2015-16 vuodelta niinku avattuja tinejä, jotain Charizardia sun muuta, niin ne on ihan kivoja koristeita. Ja sieltä aukeaa tini ja siellähän on tämä upean näköinen promokortti. On tää kyllä aika hieno, on tää tosi hieno, huhu. Mä jätän tän taas tähän näin, niin vitti rupee repii sitä nyt tuolta, mutta todella tyylikäs Moltres. Ja tuttuun tapaan täältä löytyy 1, 2, 3 ja 4 Ground Sinit boosteria. Mä vähän toivoisin, että täältä tulisi joko jompikumpi niistä Friends in jotain fullarteista, mitä on tässä perussetissä, niitä on 2 kappaletta, mä en ole kumpaakaan saanut. Tai että täältä tulisi joku Galarian Gallery-puolen fullartti, eli joku vähän semmonen isompi, niin se olisi kyllä aika kiva. Mutta lähdetään katsomaan, mitä meille tarjoaa tänään Ground Sinit. Viimeksi vedettiin se Pikachu. Secret Rare Pikachu. Ai että se oli kyllä niin, se oli niin kiva. Ja täältä hetkinen, tässä on korttitempo, eli 1, 2, 3 ja 4. Tässä menee niin sekaisin nyt, kun availee vähän kaikkea niinku sekasin, niin ei meinaa muista, että missä nyt oli korttitemppu ja missä ei ollut. Sieltä Jaasunkern, Mr. Mime, Traineri, Bidoof, Pavniardi, Tapulelle Reverse ja ensimmäinen veto on Rudukon lempipokemon! Ja mä olen vetänyt joka ikisestä näistä 3 tinistä Enamoruksen. 2 kappaletta tätä normia ja 1 reversen, joten ai että, Rudukko tykkää siellä. Toinen boosteri ja sit koodia YKKNE ja vesi. Ei kun sähkö, voi että. Bulbasaur kasvi, Salasle, Traineri, Koffing, Bidoof, Sunkern, Mr. Mime, Chatot, Purloin Reverse ja viimeinen kortti on Tangrowthi. Okei, tää on normirare, mut ei haittaa yhtään, koska mul puuttuu tää. Tää on mun mielestä mun ainut tämmönen perusvihreä kortti, mikä mul puuttuu. Tää normirare. Jostain syystä mä en oo tätä aikaisemmin saanut vedettyä, mut nyt mulla on vihdoin tää, joten mä oon tosi tyytyväinen tähän normirareen. Vaikka mä kyllä tykkään tosta Scarlet ja Violet ajasta, kun siellä ei niinku tuu normirareja, niin se on tosi kiva. Kaikki on aina holoja. Siitä koodi 123 ja V-Star markerilla lähetään Ultra Ball, Elektrikki, Kadonnut Imuri, Energy Search, Salandit, Oddish, Koffing, Sunkern, jälleen Toxtricity Galarian Galleri. Vedettiin tää viimekski. Okei, tää on nyt mun 3. tätä samaa. Ja viimeinen, Glaceon V! Mult puuttuu tää ja tää on niin upea. Ihan perus V-kortti, mut todella hieno, todella hieno. Mä niin haluisin tästä sen Galarian Gallery, sen full artin. Mulla on se Leafeon, mutta se Glaceon vielä puuttuisi ja se on niin hieno. Mutta ehkä tuolla seuraavassa boosterissa voisi olla, jos tää normi vei vaikka jotain enteilee, toivotaan. Ja lähdetään kattoo. Tän tinin viimeinen boosteri. Tarjoa, please, joku hyvä sieltä. 1, 2, 3 ja 4. Ja Psykik. Ei, Lehtienergia. Oisko täällä jotain? Traineri. Girafarik. Helioptile, Skrelp, Grubbin, Purloin, Salandit, Mewtwo Reverse ja viimeinen on jälleen kerran Entei Holo. Terveisiä Mirkalle. No mä sanoisin, että tää Moltres-tini oli... tää oli ehkä huonoin näistä kaikista. Täytyy kyllä sanoa. Normi V, 1 holokortti. Articunos tuli silloin... Eikö hetkinen? Mitä mä selitän? Täällä oli Toxtricity jossain. Mihin se meni? Mä kadotin se. Eikä! Mä heitin sen tänne bulkkikasaan. Ei! No sit tää oli kyllä ehkä itseasiassa niinku keskimmäinen. Sanoisin, että Articuno ehkä oli huonoin. Sieltä tuli niinku Galarian Gallery ja holokortti. Mun mielestä oli vaan ne. En ole ihan varma, jättäkää kommentti, jos muistatte mitä kaikkea mä sieltä sain. Se Zapdos-tini oli todellakin parhain ja tää sit ehkä menisi siihen niinku väliin. Mut tota, no.
Täältä sentään tuli ainakin yksi kortti, mikä mut puuttuu, joten... Tai itse asiassa kaksi korttia, jos lasketaan normirare, joten ihan kiva. Elikkä tosiaan tää Tankrouti mul puuttu, joten tää oli tosi kiva. Sitten täällä oli Ruudukkomus, joten tää oli tosi kiva. Toxtory City, mun kolmas tällainen, elikkä jälleen vaihtokansioon. Entei saatiin viimeksi, mut viimeksi puuttu, se ei puutu enää, joten vaihtokansioon. Ja Glaceon V, tää on todella hieno, ja mulle ei tätä ollut, elikkä erittäin kiva, että mä sain tän. Ja mä otankin täältä tän Ground Sinitti kansion, ja voitais lisätä toi Glaceon tänne yhdessä. Ai niin, ja myöskin toi Tankrouti, mä heitän sen vaan sliiveen, koska mä mun oman kokoelman, mä sliivaan joka ikisen kortin, mikä menee kansioon. Ihan sama, onko se normi, rare, kommoni, un, kommoni, parempi kortti, niin mä laitan aina sliiven siihen. Mun mielestä se on jotenkin kiva, että kaikki on sliiveissä, se näyttää kivalta, ja nää sliivet estää myös sitä, että nää kortit ei lähde hirveästi liikkuu täällä kansiossa. Ja sinne meni Tankrouti. Olepas kamera paikoillaan. Noin. Niin ensimmäinen sivu onkin täynnä. Se on erittäin mukava. Mut sit täytyykin Glaceon V. Katsotaas mikä numero tää on. 38. No mähän menin siitä jo ohinäköjään. Täällä on 35, 6, 7 ja se tulee itse asiassa tänne yläosaan. Noin. Ai että. Ja mitäs muuten sanotte? Mulla on täällä, mä en itse asiassa tainnut viimeksi näyttää sitä. Mulla on täällä tämmönen Munkki Snorlaxin aloitus niin kuin sivu. Mä tarvitsin vielä 6 lisää, että mulla olisi täys Munkki Snorlaxin sivu. Ai niin, täytyy muuten näyttää, kattokaa tätä. Siellä se on kultainen giratina, ai että. Pitäskö mun aloittaa, mulla on ihan randomisti reverse täällä, mutta tänne toinen sivu, missä olisi näitä ruudukkomuskortteja. Koska mä oon nyt saanut näitä aika paljon, niin mä voisin kerätä sellaisen. Tai sit mä kerään johonkin tauluun täyteen näitä ja annan ruudukolle. Se voisi muuten olla ihan hauskaa. Toki no nyt se tietää siitä, niin se ei ole enää mikään yllätys. Mutta ehkä mä lähetän sen sille silleen, kun se sitä vähiten odottaa. Kiitos kun katsoitte videon. Mä todellakin nautin kyllä näistä kaikista erilaisista tineistä. Mulla on itseasiassa nämä kaikki vielä täällä pöydällä. Näitä onkin vähän hankalimpi nostaa nyt, kun näissä ei ole muoveja. Elikkä nämä kaikki kolme tiniä ollaan nyt avattu. Mun mielestä siis todella kivoja. Ja Card Marketissa nämä aika hyvä hinta. Siinä mä maksoin muistaakseni 18,50 kappale, mikä on tosi hyvä hinta. Tässä on 4 boosteria, niin se on alle 5 euroa per boosteri, joten todella maukas hinta. Nautin kyllä näistä. Mun täytyy hommata vielä. Nythän julkaistiin Paldea Evolvedin yhteydessä 2 uutta tiniä. Tuli Koraidon EX ja Miraidon EX-tinit. Ne täytyy ainakin hommata ja avata sitten jossain vaiheessa, koska nämä tinit on oikeastaan aika hauskoja avata. Promokortti, 4 boosteria ja kaikista on kuitenkin tullut jotain vetoja. Tekää tää video nyt ollut tässä kanavatilaukseen, tykkää sitä videolle ja jättäkää kommenttia, mikä näistä kolmesta tinistä, nyt kun ollaan kaikki avattu, oli teidän lemppari, mistä tuli teidän mielestä parhaimmat vedot. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa, ei muuta kuin moi!